Eihän täällä ole ketään. Anteeksi! Herra Härkä! Niin? Meillä oli se haastattelu, että jos me vaikka odotetaan... Vai... Käy, tule Peiky lähemmäksi vaan, ei tässä mitään hätää. Okei. Miltä susta nyt tuntuu riisua 300 naisen edessä kaikki pois? Ei hassumata, ei hassumata. Koko ajan helpottaa. Just. Ai. Joo. Ai. Että ei jännitä. Ei jännitä, oi. Ei, laitetaan poikki. Hei, meillä oli se haastattelu. Ei ole mitään haastattelua. Oli, teidän ryhmänjohtaja sanoi, että kaikkia saa haastatella. Hei, anteeksi. No, miltä susta tuntuu riisua kaikki vaatteet pois 300 naisen edessä? Hyvältä. Itse asiassa voisin kyllä näyttää. Ei voi! Miksi sä treenaat? Täytyy olla kunnossa. Lihas. Tiukka. Pinkeä. Oletko sä kauan harrastanut tanssia? En. Mä olen metallimies. Keitä te itse asiassa olette? Me ollaan hot metal. Niin siis, kuumaa metallia. Miltä susta tuntuu riisua kaikki vaatteet pois 300 naisen edessä? No miltäs susta tuntuu, jos mä riisusin tässä? Nyt se tulee. Ota valmis. Harold Nichols, miltä tuntuu riisuutua 300 naisen edessä? Anteeksi, mitä? Niin, tehän olette strippariryhmä Hot Metalin johtojäseniä. Siis enkä ole. Tehän olette Harold Nichols. Enkä, siis olen Harold Nichols, mutta en kuulu mihinkään tällaiseen ryhmään, josta te mainitsitte, eikä siis sellaista varmaan edes ole olemassakaan, semmoista ryhmää. Lauantaina esiintyminen. Kuulkaas nyt. Joko te poistutte, tai sitten mä soitan poliisit, ja te poistutte. Ja sitä nauhaa ei saa käyttää missään. Kiitos. Miltä susta tuntuu riisua 300 naisen edessä? Ei kovin hyvältä. Kaljapullohartiat, länkisääret ja lähes olematon takapuoli. Minä olen tullut siihen johtopäätökseen, että minussa ei ole erotiikkaa. Vai mitä mieltä neiti on? Niin, sehän on ihan makukysymys. Mitä se kello on? Vartti yli. Joo, eiköhän ne. Mennä. Anteeksi. Meillä piti olla se haastattelu nyt. Nytkö jo? Onko nyt paha hetki? Joo. Miltä susta tuntuu riisuutua 300 naisen edessä? No. Mä en ole tässä mukana. Mitäs sun vaimo tästä tuumaa? Ei se. Ei vaan. Mä Tiska ja Imur on kotona kyllä jo. En oo. Joo.
Miten niin, että tuon mukana? Kaverit. Kaverit, mitä nehän nimenomaan ilmoitti sut tähän? Meneekö tää telkkariin? No menee. Totta kai se menee telkkariin. Mitä sä sönkkää? Totta kai sä oot mukana, se on mukana. Hei. Voi ettehän te edes tiedä kuka tässä on mukana tai ei. Mitä ihmeen amatöörimeini? Voi tajuatteko te, että mulla menee työaikaa hukkaan, pistä nyt se nauha vaikka ei tästä. Hei, lauantaina tulkaa sinne.